olemme täällä Tamkissa tällä hetkellä lounasdiskoon juuri alkamaisillaan, niin mistä tässä on oikein kyse? Lounasdisko on tämmöinen 2 tunnin breikki työpäivän aikana, paikka, johon voi tulla tanssimaan, pitämään hauskaa ja ei puhumaan työasioista. Eli tässä lounasdiskossa on olemassa jo valmis manifesti ja sääntö numero 1, 2 ja 3 on sitä, että täytyy tanssia ja ei saa puhua työnteosta tai jos olet opiskelija, niin opiskelusta. Millaisia me suomalaiset ollaan liikkumaan työpäivän aikana? Ollaanko me huonoja siinä? No en sano sitä huonoja, mutta jos ajattelis näin äkkiseltään, niin ehkä ruokalaaja takaisin. Että mä luulen, että monet istuu ja tekee ne työt visusti loppuun, riippuu toki työn kuvasta, mutta että enemmän voisi olla aktiivisuutta, vähemmän istumista. Miten tärkeää se liikkuminen oikeasti on sen 8 tunnin työpäivän aikana, varsinkin jos kyseessä on istumatyö? No tutkimukset osoittaa, että jos sä istut 8 tuntia päivässä, niin se, että sä illalla lähdet tunniksi heilumaan johonkin urheiluharrastukseen, niin se ei tosiaankaan riitä. Olisiko tämmöisiä lounasdiskoja mahdollista järjestää esimerkiksi myös tämmöisille niin kuin yrityksille? Miksei? Tänhän voi järjestää periaatteessa missä vaan, milloin vaan, kenen toimesta tahansa, ainakin tämän alkuperäisen ideologian mukaan.